Ja nyt hei, nyt ei pomputella sitä, vaan otetaan jalkapalloa. Eli kuletatte sitä jalalla ja jos saat riistettyä, että pallo karkaa tältä alueelta ulkopuolelle, niin saat pallo itselle. Mut suojaatte, kuletatte, voitte harhautella, voitte pyrkiä karkuun, mut muista aina ottaa vahva asento ja ottaa taklausta vastaan. Ja mennään. Ja suojaa ja kuleta ja yritä päästä eroon siitä kaverista, noin ja vaihtuu ja saman tien liikkeelle. Suojaa vahvasti. Vahvana pysy. Pidä palloa ja yritä harhauttaa ja päästä irti kaverista. Yritä päästä ihan loistava. Hieno harhautus. Noin ja mene ja siellä karkaa pallo ja vaiha. Ja mene. Suojaa vaan. Pidä. Älä anna karata ja ohi vaan sieltä. Tuu pois sieltä. Joo. Ja nyt vaihtuu. Pysy alueella ja harhauta kaveri. Harhauta, älä anna sen tönniä. Otat ja harhautat, pyöräytät sen siitä, vaikka se on sen pallo kanssa. Pidä. Pidä vielä vahvasti vaan. Hyvä. Loistava harhautus ja vielä menee. Ja vielä karkuu vaan sieltä. Länget ottaa loistavaa. Noi. Hyvä. Ja vaihdetaan. Seuraavat. Hei. Otetaan nyt sellainen, että otetaan yksi punaisen pallo kanssa ja kaksi tulee ilmapalloa. Sitten, tai yksi tulee ilmapallo ja kaksi tulee pallo kanssa. Eli yksi ilman palloa. Hyvä. Ja nyt hei, saatte joko suojata ja harhauttaa, tai sitten yksi on ilman palloa, eli sille voi syöttää. Ja pallottomaa ei saa mennä taklaamaan. Okei, pallo maahan. Voit kulettaa, syöttää, mutta täytyy havainnoida, jos syötät pallo sellaiselle, kenellä on pallo, niin sit joudut keskeen. Okei, mene. Valmiina on suojaamaan. Ja sieltä vaihtuu, noin ja menee. Taas on yksi vapaana, harhauta ja taas vaihtuu. Ja jatka peliä, noin ja meneekö ulos ja täältä karkas, vaihtuu. Ja suojaavaa. Ja taas vaihtuu ja nopea vaihto ja menee. Ja suojaukseen vahvasti, pidä, älä anna pallo mennä karkuun, hyvä syöttö, hyvin pelattu ja taas pelattavaksi saman tien ja pallo karkaa. Ja vielä hetki aikaa. Suojaa. Noin. Hyvä. Harhauta vahvasti. Pysy. Loistavasti ohi sieltä. Ja suojaa. Hyvin pelattu. Ja vielä mennään. Suojaa vaan. Kato pystykö. Noin. Hienosti pelattu. Ja hyvä. Riittää. Loistavia suorituksia. Just noin. Hei. Vaikka tulee siellä sen pallokaa painetta ja joutuu suojaamaan, niin vielä pystyy harhauttamaan tai vielä pystyy syöttämään. Hyvä tytöt. Hyvä harjoitus. Miltäs tuntui? Oliko vaikea harjoitus? Mitä siinä oli sellaista, mikä oli teille semmoista, mikä auttaisi teitä futareina? Suojaaminen. Joutuiko oikeasti tosissaan suojaamaan? Joo. Mitäs muuta? Oliko yhtään taitopuolta? Joo, harhauttamista ja vielä mitä muuta oli hei? Pallohallintaa. Mitäs muuta? Syöttöä, mitä muuta? Mitä piti tehdä, kun... Joo, liikkeet. Suunnanmuutokset ja vielä yksi asia, mitä minä haen. Siellä oli se yksi palloton kaveri. Mitä se pallollinen teki? Havainnoi sitä, eikö vaan? Eli piti havainnoja ja löytää, että missä se palloton voi syöttää. Hyvä. Kiitti.